Selitän sulle narsismin 1 minuutissa. Let's go! Narsisti tarvitsee jatkuvasti toisten ihmisten katseet ylläpitääkseen sitä kuvaa itsestään tietynlaisena. Narsismi voi näyttäytyä monin eri painotuksin ja tämä tyypillisin kahtiajako on grandioottinen ja ohutnahkainen narsismi. Narsistin maailma on hyvin mustavalkoinen. Siellä on ne ihmiset, jotka on mun puolella, jotka palvelee niitä mun tarpeita, mun minäkuvaa, mun käsitystä itsestä. Sitten ne, jotka ei ajattele näin, ne on mua vastaan. Narsisti voi olla erittäin herkkä kritiikille tai tulkitsemaan asiat henkilökohtaisena kritiikkinä itseään vastaan, joka saattaa aiheuttaa hänessä suoranaista raivoa. Kyky tunnetasoon, empatiaan, myötätuntoon toisen ihmisen kärsimystä kohtaan voi olla hyvin heikkoa tai olematonta. Narsismi on vakava persoonallisuushäiriö, joka on luonteeltaan varsin pysyvä.